tuulivoimaahan, niin kuin varmaan kaikki tietää, niin koskee vahvoja tunteita ja vahvoja mielipiteitä, jolloin niin kuin monella saralla saa ratkoa eri intressejä ja harjoitella neuvottelutaitojaan, kun pyrkii mahdollistamaan tuulivoimahankkeen toteutumisen. Tietenkin lainsäädäntömuutokset ja lainsäädännön niin kuin asettamat haasteet ja mahdollisuudet on sellaisia, mitä me totta kai seurataan tiiviisti ja koitetaan niitä ymmärtää ja selostaa asiakkaille niin, että se on ymmärrettävää. Huippuhetket mun työssä on varmaan se, kun saadaan tärkeä sopimus allekirjoitettua tai tuulivoimapuistoa koskeva kauppa toteutettua tai muuta tällaista, mikä on ollut pidempi prosessi ja se saadaan päätökseen hyvällä tavalla, niin siinä tulee onnistumisen fiilistä. Tuulivoima-alalla työskentely muuttuu koko ajan, siinä saa pysyä ajan hermolla ja seurata alan kehittymistä.